Animoitu pätkä Heikki Kovalaisen Espanjan GP:n kolarista. Oli kaunis ja hyvin aurinkoinen päivä Espanjassa, kun yhtäkkiä sattumalta Heikki Kovalainen törmäsi rengasmuuriin. Heikki, minkälaisen kisan odotat tulevan? No ei tässä mitään, että minä mielellä lähetän kisaan. Toivottavasti päästään paremminkin siellä, minne ei Ferre kannata tästä oikein helposti yllä, että annetaan maksaa vähän vastusta Ferrelle, että ihan hyvillä fiiliksillä lähetään kisaan, mutta pitää sitten olla varovainen siinä ensimmäisessä mutkassa, mutta ne on hyvät startit sitten, niin ihan kohtalaisen hyvät, niin hyvillä mennään sitten. Kiitos paljon. Mutta jotain toista kävi. Heikki Kovalainen joutuukin kauhean kolariin. Espanjan GP:ssä vaikka toista odotettiin. Ja siinä ovat nyt Kimi on mennyt varikolle, Heikki silti johtaja, mitä? Heikki on törmännyt. Ja nyt kyllä näyttää vakavalta tämä törmäys. Mitä on tapahtunut, Heikki? Kyllä, se on kyllä koko auton nokka kokonaan purautunut tuonne rengasvallien sisään. Kyllä on. Myöhemmin Napua ryntäsi paikalle, ja jos se ei olisi välttämättä tullut heti, se olisi voinut tulla kohtalokasta Heikille. Siinä nyt McLarenin lääkäri juteskelee kyllä kauan Heikin kanssa, ja tämä voi kyllä olla jotain vaarallista. Lopulta Heikki nostetaan pois. Heikki ja sillä selviää tilanteesta niskavammalla ja aivotärähdykseltä. Ja näyttää peikkuakin siellä. Heikki selviää säikähdyksellä. Ja nyt kyllä peitellään paljon McLarenin autoa, lopulta otetaan sieltä pois. Ja kyllä siitä on koko runko mennyt ihan mäsäleikki. Se on sujuvassa peittelyssä. Rajussulonnainen jälkeen Heikki toipuu 2-3 päivän päästä kunnolleen ja aloittaa viikon päästä taas harjoittelut. Loppu.